Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään lähdetään... Minne me ollaan lähdössä? Me ollaan lähdössä Power Parkkiin. Siis joo, Härmää. Me ollaan ajettu siitä ohi ja haaveltiin siitä. Mutta tosiaan takana on juna, mihin me hypätään. Juna, joka menee siis Ouluun. Pitää muista jäädä oikealle paikalla. Mutta me ollaan haaveltu tästä nyt... tästä Power Parkista jo viime vuonna ja tänä vuonna se oli semmonen, että nyt me mennään, mutta me tajuttiin, että se menee kiinni ihan just. Yep. Ja maanantaina mä soitin sitten Power Parkin johtajalle silleen, että moro, onnistuisiko tämmönen, että me pari tyyppiä täältä etelästä tullaan vähän vetämään niissä laitteissa ja voidaanko me kuvata se. Ja nyt homma hoituu, että he tarjosi meille liput junaan, tänne tulee mukaan myös Matti, joka tulee seuraavalla pysäkillä, ja tietysti rannekkeet sinne Power Parkiin. Kyllä, kyllä. Eli tää on kaupallinen yhteistyö Power Parkin kanssa. Suuri kiitos heille, että mahdollistivat tän meille. Nimittäin siellä on kuulemma Suomen parhaimmat ja hurimmat laitteet. Ja mehän mennään tänään kaikki. Älä. Kyllä. Että se on nyt mentävä. Kerran kun me siellä käydään. Me käytiin siellä pihalla roadtripin aikana. Niin käytiin. Käytiin ihmettelemään sitä, että vitsi tonne pitää mennä. Okei. No mä oon vielä niin väsynyt kello aamu 6, joten ehkä mä vielä voin suostua. Mutta katsotaan, kun päästään perille. Jep. Eiköhän no, lähdetä. Aluksi oltiin tulossa autolla, mutta sitten selvisi, että se ajomatka yli 4 tuntia, plus että pitäisi aina pysähtyä kaikkialle ja se on oikeastaan aika uuvuttavaa ja heti aikaisin aamusta, että me heitään ajoissa perille, niin sieltä Power Parkin suunnalta ne sanoi meille, että tulkaa junalla, sillä pääsee kätevästi ja me ei todellakaan tiedetty sitä, mutta 3 tuntia kestää junamatka Härmään ja Härmästä pääsee ilmaisella bussikyydillä Power Parkiin, joka sopii meille täydellisesti. Ja tosiaan tää on hyvä myös siinä, että kun tää aamujuna ehti viettää koko päivän Power Parkissa, niin tää saa nukkua, koska tää kyyti on paljon tasaisempaa kuin mun autossa, ihan varmasti. Nyt ollaan selvitty paikalle, syötiin hyvä aamiainen ja sillä aikaa kun otetaan, että puisto aukeaa 11, me katsotaan tässä tämmönen 5D-teatteriesitys. Täällä on joku San Andreas-pätkä ja kuulemma on vettä, kuplia ja penkit heiluja. Kyllä, kyllä. Tää on varmaan jännä. Nää on hauskoja aina. Jep. Tää on muuten kivan näköinen tää teatteri. Voispa niin täällä ne, missä katsoo omat YouTube-videot, sillä on valmiita. Yeah. Okei, okay, nautitaan showsta ja sit lähdetään tonne hurjastelemaan. Joo. Nyt ollaan sisällä, erikoislupa saatu, meillä on rannekkeesi kirjoitettu ja meillä on täällä tämmöset All Area Access-lappuset kaulassa. Meillä on myös GoProita, me saadaan viedä noihin laitteisiin normaalisti, niitä saa pitää vaan tässä, semmosella rintapanssarilla. Nyt meillä on lupa pitää niitä päässä tai kädessä tilanteen mukaan, miten nyt. Täällä on aika hurja laitteet, ettei nyt päässä voi aina pitää, mutta... Ja kaikkiin mennään. No. Eetu, kaikkiin mennään. Älä... Sun pitää tänään ylittää itses, kun me päästiin tänne. Ai vitsi. Mä en lupaa mitään. Mä pakotan. Mua jännittää nyt todella paljon. Mennään ihan kaikki. Okei, okay. No aloitetaan nyt vähän easimmästä. Lähdetään sotimaan tonne kummitusjunaan. Let's go. Noniin. Mitä tässä pitää tehdä? Ammuskella. Tää on vaan semmosia punaisia. Saatte niitä. Yes. Vaikka tää kilpailu. Ai täällä on pisteet. Wow. Roniin, totoskore. Toimisto haasta. Pää! Hei, sato! Motimu! Tuhoa se! Kui hyvä! Mä pääsin vauhtiin! Kiuskoi pitää rata. No niin, Eetu. Julkista tulos. 65 pistettä. 61! Hei! 65 pistettä. 47 kutia. 16! Mulla oli 16. Tää menee nyt jotenkin ihan... Ei. Voitto ensimmäisestä lajista. Mitkä fiilikset ennen puista vuoristorataa? Hyvät. Nää on yleensä tämmöset puiset. Nää on aina hyviä. Ja esimerkiksi Linnanmäellä tosi hyvä. Ja sitten täällä kun pyörittiin, ennen kuin tultiin sisään, niin meille sanottiin, että tää taitaa olla niinku jopa Euroopassa ränkätty 10:nneksi parhaaksi puuvuoristoradaksi. Kyllä. Joten mulla on erittäin korkealla odotukset sen suhteen. Mut kiva räminä kuuluu tuolta ja siinä on semmonen kiva tuntu, että nyt mennään kovaa. Tässä on se muuten ero, että täällä ei ole jarrumiestä siellä takana niinku Linnanmäellä. Joo. Tää menee varmaan aika kovaa, kun sehän aina vähän niin määrittää se jarrumies, että millaista kyytiä tulee. Jep. Odotan innolla. Nyt
Nyt on ääni ehtinytkin jo menemään tuosta ensimmäisestä huutolaitteesta. Joo, siis se oli ihan mieletön. Meni todella kovaa ja se ensimmäinen niin kuin, jyrkkä semmonen lasku sieltä, kun mentiin ylös, niin se oli tosi jyrkkä. Jep. Se oli melkein kuin pystysuora. Tuossa oli ihan älyttömiä ne pomput. Siis mun piti pitää siitä tangosta tosi tiukasti kiinni. Mä kerran koitin nostaa kädet ylös, mut mulla tuntui heti, että mä lennän siitä penkistä tyyliin pois. Joo, toi on mun painpaileeni. Mut se oli tosi jees, 100-0 kyllä voittaa mun mielestä sen Linnanmäen. Et jos se on kiva, niin toi on vielä, niinku, vielä kivempi, toi meni paljon kovempaa. Joo, toi ja oli paljon hurjempi. Tosi hurja, mut ei ollenkaan liian hurja meillä. Ei kai siinä hätää jatkaa. Mihin suuntaan? No mä menen tänne. Kaikki lähtee vähän eri suuntiin. Nyt on Eetulla kuumotukset. Koobra vissiin on nyt vähän liikaa. Se menee takaperin tossa aika hiljaa. No ei tää on paha. Hyvin tää menee. Jos mä menen tähän, niin ei tarvi mennä muihin. Eetu meinas skippaa. Eetu meinas tän skippaa, hei haloo. Jos mä menen tähän, niin ei tarvi mennä muihin. Älä nyt. Nyt mennään kaikkiin, Eetu. Kyllä. Muakin jännittää nyt, Eetu. Miks sä sanot noin? Muakin jännittää nyt. No on ihan hirveä. Nyt lähdetään. Tää on vielä pahempi, päässä niin sikana. Mä oli oikeesti todella paha. Mua ei oo pelottanut hetkeen niin paljon kuin siinä kun ladattiin sinne ylös. Joo, muakin alkoi jännittääkin siinä vaiheessa kun ekasta mentiin taaksepäin ja sitten oltiin siellä yhtäkkiä ja siinä rovaa sieltä niin pää ympäri. Pyörii päässä. Mennäänkö johonkin vähän rauhallisempaa? Joo, nyt joku vähän rauhallisempi tähän väliin. Jännittää. Tää on kyllä tosi kuumattava. Pahempi kuin toi Cobra. On kyllä tää vauhti on tosi hurja tässä nyt. Saajeli. Kyllä jänskyttää niin paljon. Kuka kastuu eniten? Totta. Challenge. Kuka kastuu vähiten. Niin, totta. Mulla on palkinto. Mikä sun palkinto? Palkinto on se, mikä mä voitan niistä koneista on vehnyt. Okei. Okay. Sinne pitää mennä. Mä oon ihan haipeis tänään mennä. Se oli siinä. Ihan märäks meni. No niin. Tämä aika paha. Varsin. Se oli kivuliasta menoa. Oli. Ai saakeli. Se tuntui, että sen ainoa tehtävä oli heittää meidät ulos tosta. Joo, niin. Siis se kyllä riutto menemään. Siis me vaan niinku mentiin siinä ja puhkuu. Saa kyllä pitää kovaa kiinni, ettei se riuto niin paljon. Ei. Nyt mennään rauhoittumaan ja pelaamaan ja mä voitan meille palkita. Joo, tai pyöri kyllä paljon. Mä tosiaan äsken pelasin noita kourakoneita. Mulla ei ole elämää, mä oon tutkinut liikaa miten ne toimii. Ja sä pystyt aika hyvin määrittelemään sen, että miten tyhjä se on se boksi, että onko sieltä voitettu paljon. Ja sä pystyt myös katsoa sille, että sä pelaat pari kättä, eli pari yritystä sen kouran kanssa. Sä pystyt vähän seuraamaan, että kuinka kireellä se on, kuinka niin kuin lähellä se on, että se jaksaa nostaa sen nuken tai jopa tuoda lähelle sitä sun koloon, mihin se pitää saada. Ja
sen perusteella pystyt katsomaan, että onko se lähellä, onko se kannattava. Mä heitin just 4 euroa tuohon yhteen koneeseen, sain 4 yritystä, ei tullut yhtään mitään. Se oli eka tosi lähellä, mutta sen jälkeen nousi. Tarkoittaa sitä, että sinne pitää varmaan laittaa vielä jonkun verran rahaa, koska näähän toimii silleen nää kourakoneet, että sä avaat ton luukun ja sit sä pistät sieltä asetuksista vaan, että kuinka monta euroa pitää käyttää, että se antaa palkinnon, koska totta kai se on vaan bisnestä ja mä oon tutkinut näitä ihan liikaa, mutta siis ei kannata noita kourakoneita, ne ei anna mitään. Ehkä jos on tullut myöhemmin, kun törmätään uusiin, niin voidaan kokeilla siellä vielä. Mutta täällä olisi tämmönen drop the hook. Siis tässä pitää siis tunkea tää pyöree esille johonkin näistä raoista. Ja kuten näkyy, niin ne on aika pieniä. Se on niinku todella millin tarkkaa, että mihin sä ne laitat. Mä oon siis yrittänyt tällaisia pelejä, missä valitaan vähän skilliäkin. Ei pysty. Haluatko sä kokeilla sitä? Huom. Älä tee niitä pelikonetta. Flashback. Älä Ville. Oho. Mitä mä tein? Sä tönit sitä. Nyt ne tulee jostain tuolta ja heittää sut vankilaa. Ei. Ville. End of flashback. Tiltin tullessa menetät myös palkinnon. Me ei ole samasta. Mä vahingossa vaan niinku nojasin tähän vähän tälle. Eli tarkoittaa sitä, että me ei saada sitä palkintoa. Joo. Kokeillaan jotain muuta vielä. Nyt on peli, missä pohditaan skilliä. Sä painat nappulaa. Pitää stackata vähän niinku Stacking Towers tai joku semmonen puhelinpeli löytyy. Painan näpytät. Sit se pienenee se alue, jos se menee yli, mut silleen pitää päästä minor prize, niin saa hienon fingerspingerin, eli fidget spinnerin, ja major prize on tämmönen hieno 3G-puhelin. Mut jos on euron 3G-puhelin, niin pakko yrittää. Restart. Joo. Kato. Oh no, mikä amatöörin monta. Oo, oh, sit olisi jäänyt yksi tohon, niin sit olisi niinku yhdellä sitä kännettä. Joo. Aika hyvin. Mua jännitti vähän. Mä haastan sut, Ville. Okei. Okay. Nopeuspelissä. Kumpi saa enemmän tässä, niin voittaa. Tästä ei tunnu mitään. Mä oon ihan niinku pääpyörällä noista laitteista. Se pitää sit näin. Aa, joo. Mä sain 16. No niin, Ville. Hei! Nyt kyllä... No hei, kuka sanoo? Kuka sanoo, että yhdellä kädellä? Hei! Mitä ihmettä? Ville huijaa tässäkin. Tää oli ihan sun oma syy. Mä näytin sulle, että tälleen pitää tehdä. Okei. Okay, no ei niin. Se mitään. Tää on ihan helppo, Matti. Haloo. Hei! 16. Huijasit. Mä en kuullu, että sä sanoit. Huono häviäjä, Matti. Tää puistoalue on 16 hehtaari iso kuulema, ja sit vertailun vuoksi niin Linnanmäki ja Särkkä oli 5 tai 6. Joo. Et täällä on 10 niinku hehtaari enemmän. Jep. Mun mielestä aika älytön. Tuntuu silti, että niinku ei tää nyt hirveesti isompi ole, silleen et ei oo hirveesti kävelyä ja näin, et kaikki on tosi tiiviisti. Ja vaikka nää onkin tosi tiiviisti, niin täällä on panostettu kuitenkin tohon niinku, että niissä on kaikkea tommoista skeneryä niin sanotusti. Eli on tosta pientä mökkiä, mikä sinne menee ja muuta. Niin se on noita niinku tavallaan koristeltu noita joo. alueita. Siellä niinku löytyy kaiken näköistä pientä sälää, se on myös tosi kivan näköistä. Ja tuo on niinku paljon fiilistä tämmöisissä puistoissa. Ehdottomasti. Entre côté. Näyttää hyvältä. Aurajuusto on uunin perunat siellä. Nyt kyllä herkutellaan niinku oikein olan takaa. Kunnon steikki. Ja Matti otti lehtipihvit, sekin kyllä. On aina hyvä. On. Eikä aina ruveta syömään mua. Tämähän oikein niinku hajoaa tähän. Juu, tää on täydellistä. Mm. Siis tää on vaan niinku suosuu. Nom nom. Villellä on vähän huono olo. Tos kyllä tulee huono olo. Toi pyöri ihan, se olisi voinut loppua 2 minuuttia sitten. Se vaan jatkuu ja... Mä oon ihan pyöri. Oh. Ei vanhan kroppa kestä. Ei niin. Oho. Jää pitää se hurjen jaksaa mennä. Nyt tarvii vähän palata. Joo. Vettä vähän. Joo.
Eetu, tiedät mitä tehdään. On kuule rölli itse tuolla. Uskallatko mennä rölliä katsomaan? Uskallatko itse? No en. No niin, en minäkään, mä otan vaan kuvan kautta. Juu. Miksi se elää? Toi on niin kuumattava. Se elää. Nyt sä rikoit sen. Se pieras. Nyt jyrisen. Mä varoisin tota äijää nyt ihan oikeesti. Sä suututit sen ulos täältä. No niin, päivä rupee vetelee viimeisiään. Meidän juna lähtee 20:05. Ja täältä lähtee bussi, joka vie sinne junalle tossa viiden maissa. Meillä on nyt semmonen reilu puoli tuntia aikaa käydä vielä Junkerissa, joka on se viimeinen laite. Ja se on myös se hurjin laite. Ja se on se laite, mistä kaikki aina puhuu, että ne haluis käydä siinä. Ja moni, jotka on käynyt Powerparkissa vuosia sitten, ei välttämättä päässyt Junkeriin, kun se on tosiaan ihan uusi. Mutta pakko sanoa, että mä oon nyt niille, kun mä haluisin feidaa. Et sä nyt feidaa, mennään. Tää on viimeinen laite. Nyt mennään. Vähän suuta kuivaa, vähän kuumottaa, mut nyt mennään, Eetu. Mun isoin biiffi on sen kanssa se, että siinä ei tuu tähän yli, tähän ne valjaat tai ne. Koska se on kyllä niinku paha tommosissa laitteissa. Mulla on vähän sama pelko itellä. Niin, koska tossa Cobrassa tuli, ja se oli ainoa syy, miksi mä suostuin menee siihen, kun se pelotti mua ihan sikana. Mut siis se, että tossa Junkerissa ei oo sellaista, vaan siinä tulee tuohon munien eteen joku pikku juttu, joka pitäis muka pitää sut siinä paikallaan, kun sä vedät pää alaspäin. Joo, kyllä se pitää. Se on ihan varmasti semmonen tukeva. Mutta 0-100 1.9 sekuntia. Formula 1 vauhdit. Let's go. Mun täytyy hetki kyllä sulatella tätä asiaa. Joo. Sulattelet siinä jonossa sinne Junkeriin. Lopeta, se on pahinta. Mä en tee sitä. Nyt mennään. Onko se tuolta vai mistä? Ihan sikakiva, oikeesti. Niin uusin, mut siis okei, mä myönnän, toi alku tossa on aika jännä. Mutta muuten se on oikeesti tosi kiva. Eetu, mä suosittelen ihan oikeesti. Sairaan jees. Vähän pelottaa. Koko on vaan hyvä oikeesti. Ei tästä muutetaan kotiin. Hyvästi. No niin, nyt mennään. Puristin niin kovaa näin. Sama. Eetu teki se. Eetu meni tohon laitteeseen. Ei vitsi. Sä teit se. Eetu teki sen. Ai saakeli, mä en oo elästäni pelännyt noin paljon. Toi siis on tosi paha. Siis mua pelottaa tossa toi alku, joka oikeesti menee niinku... Se menee todella kovaa. 0-100 alle 2 sekkaa. 1.9. Toi alku mua kuumotti niin paljon ekalla kerralla. Se oli hyvä se alku. Musta se oli paras osuus, koska se oli tasainen. Muistettiin MotoGtä tuolta Särkästä. Totta. Mut se ei mennyt todellakaan siellä noin kovaa. Mut siis mua pelotti ihan joka kerta, että me tipun siitä. Se on mun pahin pelko, kun mun nousi vähän perse siitä. Ja sit niinku, mä oon periaatteessa anteeks nyt vaan, mut mä oon niinku munien varassa. Siltä tuntuu siis. Joo. Ja sit mä puristin kädet ihan rikki sinne, mut
Toi on varmaan mielenkiintoista toi GoPro-matka. Joo. Se oli näin lähellä, että mä lähden pois siitä, kun mä en mua ahdista. Mutta mä tein sen, mun ei tarvi enää ikinä mennä siihen. Yeah. Eiköhän tää seikkailu rupee ole tässä. Todellakin. Paras laite tänään, Ville. Tää Junkke. Ihan siis 5x5. Junkkeri oli tosi hyvä. Mä tykkäsin myös tosi paljon puuvuoristoradasta, se oli ihan huikee. Jep. Meni ihan sairaan kovaa. Ja muutenkin ensimmäinen kerta Powerparkissa mä dikkasin ihan sikana. Aivan 5x5. Siis tosi hurjat laitteet ja hyvä meiningi. Joo, erilaisia ja hurjia laitteita. Joo, ehdottomasti mun mielestä hurjimmat laitteet. On. Se väite pitää todellakin paikkansa. Kyllä. Suuri kiitos myös Powerparkille, että saatiin tulla tänne ihan ilmaiseksi. Ne maksoi meille rannekkeet ja tarjosi meille junaliput ja kaikki. Suuri kiitos. Ja ruuatkin tarjosi vielä. Ihan mahtavaa. Ja kommentoi alas, oot sä käynyt Powerparkissa, mikä on sun lempilaite. Ja jaa tää sille sun friendille, joka ei uskalla mennä Junkkeriin. Koska jos mä menin siihen, mä oon kuin isoin nössö ja huusin kuin hullu, niin sun friendis varmasti menee tai sinä. Jep. Kiitos, että katsoit tämän videon. Muista tsiigaa Villen kanava ja Maten kanava, joka tuossa kuvailee taustalla. Linkit kuvauksessa. Onko lisättävä? Ei todellakaan. Mä lähden nyt palauttaa mun ääntä ensi kertaa. Moro! Moro.